Equipe Nailicious. Ixes, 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 ixes. Toki sitä, että millä tavalla tämä ratkaisu tehtiin, niin mä olisin henkilökohtaisesti tässä toiminut hyvin toisella tavalla. Ja siitä mä oon tosi surullinen ja tosi surullinen, että he eivät pystyneet sitä mulle. Anteeksi. Että he eivät pystyneet sitä mulle henkilökohtaisesti kertomaan. Kaiken tämän 9 vuoden hienon musiikkikokemuksen jälkeen. Koska mä olin siihen itekin valmistautunut siihen, että mä en jatka Nightwishissa enää seuraavan levyn jälkeen. Mä olin valmistautunut siihen ja olin valmistautunut myös siihen, että tulen kertomaan siitä ihmisille julkisesti, mutta ihan toisella tavalla kuin mitä tässä tapauksessa